jaan meille tämän screenin, eli tervetuloa mukaan, ja tänään puhutaan vähän liikenneasioista ja erityisesti sähköpotkulaudasta. Mutta nyt mä kysyn ensin Sylvia sinulta, kun sä menet kauppaan tai menetkö töihin tai kouluun, niin millä sä menet normaalisti? Normaalisti mä menen töihin bussilla. Okei. Pääsetkö sä bussilla ihan sinne työpaikalle asti? Kyllä, pääsen. Joo, eli sitten ihan lyhyt matka kävellen. Joo, koska bussakela on tosi lähellä mun kotiin. Sitten ei tarvitse kävellä pitkä aika vaikka kauan. Joo, ei tarvitse kävellä pitkään. Bussipysäkki on tosi lähellä. Joo. Menetkö sä joskus kauppaan kävellen tai millä sä meet kauppaan? Joo, mä menen usein kaupan kävellä, koska kaupan meillä on Aleppo lähellä mun kotiin ja se ei tosi kaukana, sitten ei tarvitse ottaa bussi. Joo, okei. Okay. Ei tarvitse ottaa bussia. Joo, okei. Okay. No entäs Gebum, millä sä menet töihin tai kouluun tai kauppaan? Bussilla. Metkö aina bussilla? Joskus autolla. Joskus. Okei, okay. Joo. Menetkö joskus taksilla? Ei. Ei koskaan? Ei koskaan käytä taksia. Joo, sama minä. En koskaan mene taksilla. En koskaan mene taksilla. En käytä taksia normaalisti. Ei. Joo. Niin myös minä. No, menetkö Sylviä usein lentokoneella tai laivalla tai junalla? Joo, junalla usein. Joo, mihin ja, sä menet? En ole koskaan. Joskus kun menin toissa, mä kautta junalla toissa. Aha. Ja, mutta en ole koskaan kautta laivalla. Joo, mä kautta vain uuden kerran. Joo, kun matkustin Stockholm Helsingistä. Joo, se on lyhyt matka. Se oli lyhyt matka. Mutta vain kerran. Mä olen mennyt vain kerran laivalla Tukholmaan. Se on onko päiväristeily. Kyllä, yksi päivä sinne. Se on yöllä. Onko yöksi? At night? Yö, joo. Meno ja palan. Meno ja paluu. Eli edellisenä päivänä menet sinne ja sitten toisena päivänä takaisin. Kyllä. Ja joo. Nukutte yön laivassa. Joo, nukuin. Joo. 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 Kyllä. Entäs ja mä kauttaan lentokoneen matkusta. Joo, mä sanoin, että mä kauttaan vai matkustin lentokoneella, kun matkustin ulkona vai ulkomailla? Ulkomaille. Ulkomaille. Lussilla. Joo. Mä käytän lentokonetta silloin, kun mä matkustan ulkomaille.
Joo. Onko, Gebum, voitko puhua? Onko? Joo, mä voin puhua. Joo, menetkö sä lentokoneella usein tai laivalla tai junalla? Joskus 5 vuotta sitten kävin oma maassa lentokoneella. Joo, perheen kanssa. Siitä on tosi pitkä aika. Joo, on kestänyt pitkän aikaa. Joo. Entäs menetkö laivalla tai junalla? Laivalla. Onko 2 vuotta sitten? Joo. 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 Usein, Emma. Okay. Hyvä. Mennään eteenpäin tänne. Ja täällä on myös, menetkö metrolla tai ratikalla tai ehkä porolla joskus. Nyt mennään tähän tämän tunnin kysymykseen. Eli oletko sä, Sylvia, oletko sä mennyt sähköpotkulaudalla? Ei, en ole koskaan kautta sähköpotkulaudan, koska en osaa ajan sitä. Joo. En osaa ajaa sitä. Joo. Siellä on aika hyvät ohjeet, jos menee ajaa, niin siellä on applikaatio, joka antaa ohjeita. En katsonut kuinka monella kielellä. Mielestäni se meni tosi nopeasti. Sen takia olen pelkänyt, että en halua katua. Joo. Mä pelkään sitä ja en halua kaatua. Eli se on vähän pelottava. Pelottava. Joo, okei. Joo. Entäs Gebum, oletko sä kokeillut? Odota, sun mikrofoni on kiinni. Mä näen, että sä puhut Gebumpata, mutta mikrofoni on. Onko mikrofoni kiinni? Joo, nyt on auki. Okei. Okay. Mä sanoin, että en ole koskaan kulauttala. Okei. Okay. Pelkään niin sama. Paljon. Okei. Okay. Joo. Haluaisitko kokeilla? En mä tiedä. Onks kerran mä voi kokeilla? Hitaasti. Hitaasti, ei autoja. Jos mulla on toinen henkilö, joka voi neuvoa minua, miten se kautta, mä voi kokeilla. Voi neuvoa minua. Joo. En ole koskaan ajanut sähköpotkulaudalla. Tämä on pitkä sana. Tässä on sähkö, se on electricity, potku, se on niin kuin hit with foot. Ja sitten lauta on tämä, se on, mutta lyhyt versio skuutti. Eli voi sanoa skuutti. En ole ajanut skuutilla. Mutta niitä on nyt tosi paljon monessa kaupungissa ja niitä näkee. No hyvä, nyt jos me haluamme kokeilla sähköpotkulautaa ja emme tiedä, miten se toimii, niin voi kysyä esimerkiksi, anteeksi, miten tämä toimii. Ja sitten kun mä ajan sillä, niin mä voin kysyä, että anteeksi, mihin tämän voi jättää, ei voi jättää joka paikkaa. Sitten mä voin kysyä, että anteeksi,
miten tämä maksetaan. Mä jätän tähän tämän. Jätän tämän tähän. Voi kysyä. Sylvia, jos sä nyt haluaisit harjoitella rauhallisesti rauhallisessa paikassa ajaa sähköpotkulaudalla, niin mitä sä haluaisit kysyä ensin? Joo, mä ensin, että mä haluan kokeilla tästä, mutta en osaa, voitko auttaa minua, eli kerro mulle, miten se toimii vai miten mun pitää laittaa sen päälle, koska haluan ajaa rauhallisesti vai iltaisesti, koska se on mun ensimmäisen kerran. Joo, se on mun ensimmäinen kerta. Jos sulla on jotakin ohjeet. Onko sulla jotain ohjeita? Ohjeita. Joo. Voit kysyä jotakin. Onko sulla jotain ohjeita? Entä Gebum, haluatko sä kysyä vielä jotain lisää? Joo, mä voin kysyä. Voisitko kautta ja neuvoa minua, miten se toimii? Tai miten se maksaa? Joo. Paljonko maksaa? Saanko tiedä, paljonko se maksaa? Joo, mistä mä saan tietää, mitä se maksaa, paljonko se maksaa? Kyllä. Onko sulla ohjeita ja voisitko neuvoa, miten se toimii? Kyllä, se on hyvä kysyä. No, mä kysyn vaikka Gebum sinulta ensin nyt, kun sinulla on siinä mikrofoni auki, niin oletko sä nähnyt esimerkiksi tier tai voi? Skuutteja. Onko sun kodin lähellä? On. Joo. Joo. Mulla on yksi, onko yliopisto kotin vieressä. Siellä on tuo kuti. Joo, paljon, koska opiskelijat kautta koulussa skutti. Onko skutti? Joo, se on sen lempinimi. Voi sanoa potkulauta, skutti. Molemmat sopii ihan hyvin. Okei, skutti se kirjoita SK. Joo. Ja UTI, niinkö? Joo. Okei. Joo. No, mitä sä ajattelet, onko se hyvä idea, että opiskelijat käyttävät niitä paljon? Jos on halpaa, on hyvä idea. Minä en tiedä paljonko se maksaa. On halpaa, on hyvä idea. Joo. Onko sun lapset niin pieniä, että ei vielä käytä? Mun lapset käy. Ei sama kuin tuo. Aha, joo. Lapset skuuttaa. Joo. Joo. Onko se pienempi? On pieni. Okei, no niin, joo. Okei, entäs Sylvia, onko sun kodin lähellä näitä? Joo, on. Mä asun lähellä rautatieasema ja joskus näin putkulla laustasta.
Joo. Onko ne näitä vihreitä vai vaaleanpunaisia? Mä joskus näin keltainen. Joo, okei. Okay. Joo, aina keltainen ja vihreä. Okei, okay. Se on joku eri. Mutta en muista, jos... Joo, mutta en muista, jos mä olen koskaan näin viljan punainen. Okei, okay, joo, se on eri merkki sitten. Joo. Entäs onko siellä tällainen kaupunkipyörä, polkupyörä, jonka voi vuokrata? Joo, kyllä. Joo, oletko käyttänyt sellaista? Ajatko pyörällä? En ole, koska en osaa. Okei, okay, joo. Sä. Joo. En osaa ajaa sitten en ole. Joo. Haluaisitko oppia? Kyllä, mä haluaisin. Joo. Ehkä sama juttu jossakin rauhallisessa paikassa voi harjoitella. Ja kyllä, sitten... jos on halpaa ja mun opettaja on aja turvallisesti. Joo. Mä voin oppia. Koska joo, joskus mä näin nuoriset ihmiset, he ajoivat nopeasti. Mielestäni se epsi. Sen takia minä pelota. Kyllä, joo. Jos ei aja vastuullisesti, turvallisesti, niin se ei ole hyvä juttu ja se on pelottavaa. Mutta sitten jos ajaa rauhassa ja katsoo aina ympärille, niin se on ihan hyvä juttu. Se on ihan ekologinen ratkaisu, että ei ole kaikilla omaa pyörää, omaa potkulautaa, vaan sitten voi vuokrata niitä. No sitten kun ajaa tällaista skuuttia, potkulautaa ja voi olla, että sä ajat paikkaan, missä sä et tiedä missä on, niin sitten voi kysyä, että anteeksi, voisitko kertoa, miten mä pääsen City Marketille, anteeksi, voisitko kertoa, missä on R-kioski. Anteeksi, mä en tiedä, missä on joku paikka. Tai anteeksi, mä en ole täältä kotoisin. Voitko auttaa mua? Mä en löydä rautatieasemaa. Gebum, sä voisit, ei tarvitse nyt ajaa potkulaudalla. Voi olla, että sä kävelet jossakin kaupungissa ja sä et löydä paikkaa, mitä etsit, niin mitä sä sanot? Anteeksi, voisitko auttaa minua ja näyttää, missä on apteekki tai kauppaan? Joo. Okei. Okay. Anteeksi, joo. Mä oon uusi tämä alueella. Joo. En mä tiedä, missä on pussipysäkki. Vähän pussipysäkki. Joo, joo. Kyllä. Voitko auttaa? Se on hyvä. Entä Sylviä, onko sulla joku, mitä sä etsit? Joo, mä sanoin, että anteeksi, mä tarvin apua. Mun pitää mennä kiinalaisen ravintolaan, koska mun ystävän odottanut minua siellä. Mutta en tiedä, miten pääsee siellä.
voitko auttaa minua, että kello mulle, miten mun pitää pääse siellä? Miten mä pääsen sinne? Sulla oli monta tosi hyvää sanaa tässä. Eli anteeksi, mä tarvin apua. Mun pitää mennä kenialaiseen ravintolaan, koska mun ystävä odottaa. En tiedä, miten mä pääsen sinne. Toi pääsen on monelle sellainen sana, jota ei ole helppo käyttää. Mihin sä vielä, Sylvia, pääset? Mihin kaikkiin asioihin sä voit päästä? Mä en tiedä, miten mä pääsen tähän paikkaan, mutta onko joku toinen asia, mihin sä voit päästä? Onko missä minä olen vai missä minä haluan pääsee? Nyt voi olla esimerkiksi, vaikka sä oot työpaikalla ja työ loppuu, niin mitä sä teet? Joo, työ loppuu ensin. Mä kävin lukuhuone ja vaihtaa mun vaatteet ja laittaa päälle normaali vaatteet. Sen jälkeen mä menin bussi pysäkille ja odotanut bussi. Tarkistaa, mikä bussi, mikä numero bussi tulla ja odotan sitä. Ja sen, kun bussi tulee, mä kautta sen ja menin kotiin. Okei, joo. Mä ehdin bussiin tai mä menen bussilla kotiin. Ja tässä siinä vaiheessa, kun sä kerroit, että mä vaihdan toiset vaatteet ja sen jälkeen mä menin bussipysäkille, niin sä voit sanoa myös, että mä pääsen töistä. Mä pääsen töistä kotiin. Käytätkö? Joo, kyllä. Joo. Mä pääsen. Toista kotiin, kyllä. Joo, kyllä. Eli mä pääsen siihen paikkaan, mihin mä oon menossa. Mä pääsen töistä kotiin. Ja sit jos sanon vain, minä pääsen kotiin. Joo. Onko hyvä? Joo. Okei. Mä pääsen nyt kotiin, jos sä puhut kaverin kanssa. Joo. Ja sä sanot, mä voin sanoa hyvin, mä pääsen kotiin nyt. Joo. Entäs Gebum, jos on esimerkiksi sä haet kouluun tai kurssille, sä lähetät applikaation tai hakemuksen lähetät, niin mitä sitten tapahtuu, jos sä saat koulupaikan tai kurssipaikan? Okei, jos minä saan. mä voin selittää ystäväni, että viime viikolla viimeiset kaksi kuukautta. Joo, viimeisen kaksi kuukausin olen hakenut ammattikouluun ja nyt olen saanut koulu. Olen saanut koulupaikka. Okei. Siis? Mitä aloitan? Aloitan kouluun ja kerron, milloin se aloitan. Okei, joo. Ja tässä vaiheessa mä stoppaan vähän, siis kun sä sanot, että viimeiset kaksi kuukautta mä olen hakenut koulun ja saanut koulupaikan, siis mä pääsin kouluun. Okei. Ja sitten sä aloitat. Mä pääsin kouluun, eli sä saat koulupaikan. Joo. Joo.
Eli tämä pääsee on hyvä sana, koska sitä voi käyttää monessa paikassa. Hyvä. Mutta miksi tuo passin se tulee in past? Tuo i on Joo, jos sä pääsit kouluun, niin silloin se paikka on valmis, eli se on confirmed. Se on niinku valmis paikka, eli sulla on jo se paikka. Okei, tuo i se tarkoittaa, että sinä saa uusi paikka valmiin. Joo, niin. Silloin se on niinku varma paikka, niin joo, se on hyvä kysymys. No sitten kun me menemme pyörällä tai potkulaudalla, niin sitten joskus on aika vaikea neuvoa. Mä menen, tule tänne päin, mene tuonne päin, mene tätä tietä, tuota tietä. Sä menet väärään suuntaan tai sitten mä neuvon sua, käänny oikealle, käänny vasemmalle. Jatka suoraan eteenpäin sun vasemmalla puolella, oikealla puolella ja niin edelleen. Niin nyt mä haluaisin, että kerrotte jonkun matkan esimerkiksi, miten sinun kotoa pääsee joku paikka, rautatieasema, yliopisto. Sä voisit ehkä Sylvia aloittaa. Okei. Onko sulla idea, mihin sä haluat mennä tai neuvoa? Joo, eikä mä haluan mennä toisa. Töihin. Okei. Töihin, joo. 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 No, mä tulen tapaamaan sua. Joo, mä tulen tapaamaan sua työpaikalla, niin neuvo minua. Okei. Okay. Esimerkiksi sun kotoa sun työpaikalle. Okei. Okay. Sun pitää ensin tarkistaa, mikä bussi tuli mun kotiin. Aina se on bussi numero 63. Ja se tulee joskus 5 minuuttia yli. Ja toista sun pitää tulee mennä Sisan County. Mm-hmm. Ja Kaunu vasemmalle puolella ja kaveli suora eteenpäin. Ja kun näin valkoisen kerrostalossa, ja sun pitää kautta oikealle puolella ja kaveli suora, eikä 5 kilometriä. Ja kun näin, en tiedä, mitä tämä on. Se on. Kun näin bussi pysäkki. Ja mennä sen. Sure. Ja odottaa uusia. Ja bussi pysäkiltä
Ja menen ja kautta bussi, kun bussi pitää ajan 30 minuuttia ja kun näin Aleppa sun pitää mä unohdin sanoa. Sun jäädä pois. Joo, kaada pois bussista. Joo. Ja mennä suoraan eteenpäin. Ja suoraan eteenpäin sun pitää käveli suoraan eteenpäin 5 minuuttia ja men odottaja kaunun oikealle puolella ja jatko suoraan mun kotiin on harma 5 kerrosta lossa päivärin nakatu 5B ja soittaa mulle, kun näet sitä. Mulle, kun näet sen. Ja sit sä voit sanoa, että sinä olet perillä. Olet perillä. Se on se loppupiste on perillä. Sä olet perillä. Joo. Tuolla ehkä sun ei tarvi sanoa on niinku vasemmalla puolella tai oikealla puolella, vaan se riittää, mene vasemmalle tai mene oikealle. Ei tarvi välttämättä sanoa niin pitkällä tavalla. Tosi hyvin. Se oli pitkä selostus. Tosi hyvin kerroit. On helppo löytää. Sä olisit hyvä ohjeistaja. Tosi hyvä ohje. Tehdään niin, että otetaan Sylvialle täältä vielä vähän samanlainen. Kerro myös, mä laitan toisen sivun tässä sulle malliksi, niin haluatko ohjeistaa meidät johonkin paikkaan? Ei kun anteeksi, Gebum. Joo, anteeksi, Gebum tarkoitin. Haluatko, Gebum, sun mikrofoni on kiinni? Onko auki? No nyt on auki, nyt on auki. Mihin esimerkiksi sanoit, että yliopisto on lähellä sun kotia, niin miten mä pääsen yliopistolle sun kotoa? Okei. Okei. Kun se tulee junalle. Kun sinä pitää ottaa juna Helsingin juna-asemalle. Juna, joka menee lentoasemaan. Onko teitä? Joo. Ja poista junaa. Tule pois junasta Myyrmäen asemaan. Okei. Okay. Joo. Kun tulee pois, sinä pitää mennä alas. How do you go stairs? Oh, goodness. Rappuja alas tai portaita alas. Joo. Se menee rappu alas. Ja käänny oikealle. On käänny oikealle. Se
se kuinka nyt oikealle noin uks kävelin noin uks minuuttia. Aha. Sekä nyt vasemmalle. Ja meni suoraan. Pitää kävellä noin 10 minuuttia suoraan. Kun kävelen 10 minuuttia suoraan, se käänny, how will it say, cross the road. Yli, tien yli. Tai niin kuin, joo, pitää, se menee tien yli toisen puolilla. Mm-hmm. Ja kävele noin 50 metriä. Aha. Vasemmalle, kun kävele vain noin 50 metriä, mm-hmm. sen vasemmalle on yksi päiväkodin. Mm-hmm. Ja kun käänny oikealle, pisto on oikea puoli. Mm-hmm. Joo. On oikealla. Joo, ja sä olet perillä. Hyvä. Joo, ei ole helppo neuvoa. Normaalisti olisi hyvä aina piirtää se kartta, mistä mennään, mutta tosi, tosi hyvä. Täytyisi tosi vaikea muistaa ohjeita. Mm. Anteeksi, saanko tiedä sinun nimi? Mun nimi on Marja. Marja. Marja Ahola. Marja. Joo, olen Marja. Kiitos. Joo, kiitos kysymästä. Nyt meillä on ihan vähän vielä. Mä luulen, tässä on... tässä on pieniä tilanteita ja sitten täällä on mielipiteitä, mutta mä voisin ottaa tästä tämän hinnan. Tässä on näiden sähköpotkulautojen hinnat ja nämä on minuuttihinnat, eli siellä on aina 1 euron aloitusmaksu kaikissa. Ja sitten noin sama hinta. Ei ole isoa eroja näissä kaikissa, mutta se on hinta per minuutti. Eli 19 senttiä tai 22 senttiä. Ja sitten siellä on mahdollisuus vuokrata tämä tier tai sitten voi tai lime.bird kuukausi hinnalla. Niin mitä sä ajattelet, onko tämä halpaa vai kallista? Ehkä Sylviä voit kommentoida ensin. Mielestäni se on kallis. Joo. Koska jos kun kautta vuosi mä voin maksaa 2,17 euroa. Mm. Onko vuosi noin 3 euroa tai? Anteeksi. 80. Mutta mä sanon 870 euroa, mutta tämä on tosi kaunis, se on kallis mielestäni. Joo. No. Entä oletko Ngebum samaa mieltä? Olin. Olen, mutta bussikortti, kun ostan bussikortti, se kestää 1 tuntia. 1 tuntia.
Ja tuo on vain 1 minuuttia, niinkö? Mm. Joo, on kallis. Minulla on sama mieltä. Joo, eli mä olen samaa mieltä. Mä olen samaa Joo. mieltä siitä, että se on aika kallista. Joo. Anteeksi. Onko heidän opiskelija alle tarjous? Opiskelija alennusta. Katsotaan. Kyllä. Mä en ole niin tarkkaan sitä tutkinut, mutta katsotaan, onko tuolla. Mä en ainakaan huomannut sitä. Tää on nyt Helsingin. Ai niin, mutta sä et näe sitä. Pieni hetki, mä avaan tämän täältä. Näkyykö se nyt? Niin, katsotaas. Täällä on hintavertailua ja tässä on tuo, mitä mä laitoin. Täällä on paketti. Täällä on sitten tuntihinta. Niin, jos käyttää tosi paljon, niin sitten se on halvempaa, mutta onko täällä opiskelija-alennusta? Sitten jos vuokraa koko periodin, koko vuoden, niin sitten on vielä halvempaa, mutta tässä ainakaan ei puhuta mitään opiskelija-alennuksista, että okay. Mä en tiedä onko, mutta ei ainakaan lue tuossa yhdessä. Okay. Mä kutsun, koska olen opiskelija Jyväskylän ammattikorkeakoulu. Ja kun haluaa ostaa bussiliput, ja aina mä saan opiskelija-alennuksen bussilipusta. Joo. Sitten mä maksan vain 35 euroa. En maksa kaikki. Joo. Ja sen takia, jos tämä ei ole opiskelija-alennuksesta, sitten se on kallista. Joo. Mä voin koittaa etsiä, jos mä löydän jostakin tietoa, mutta en ole ainakaan missään kyllä nähnyt, että olisi opiskelija-alennusta. Mutta olen samaa mieltä, se on vähän kallista. Mä itse testasin tuota skuuttia tässä meidän talon lähellä on ja halusin kokeilla, miten se menee, niin en ajanut paljon aikaa, alle 1 tunti, niin se oli 6 euroa ja minusta oli aika kallis. Ihan se oli hauskaa. Yeah. Joo, mutta paljon on vaarallisia tilanteita myös. Oletko sinä nähnyt, että joku jättää sähköpotkulaudan keskelle tietä tai huonoon paikkaan. Joo. Joo, oletko nähnyt jotakin vaaratilanteita? Olin. Mitä tapahtui? Kerro. Joo, yksi poika oli käynyt tuo potku ja kun mä huomasin, että hänen raha oli loppunut, ja se alkaa huutaa. Mä en ole, minä olen keskennyt ja mä en pysty mennä mihin mennä. Nyt miten mä, se huomaa, että hän oli tosi leivoton. Ahaa, joo. Oli tosi leivoton, kun tuo juttu, ja jos en voi auttaa ja ihmisen käytävä, kun paljon rahaa ja en pysty, mun mielestä on vaara.
Voi olla, joo. Ja on, mäkin olen kuullut, että on pää kaatunut potkulaudan. Se anna olla siellä ja kävelen ilman. Kun ei ota takaisin, missä oli ottanut. Kuka se hakee ja laita siellä takaisin? Joo, siellä on oma paikka. Niin, siellä on tietyt paikat, mihin saa jättää. Ja se applikaatio antaa informaatiota, mikä on oikea paikka. Et siellä on sitten ihmiset, jotka käyvät hakemassa ja vaihtavat battery, se akku, vaihtavat niitä ja korjaavat. Mutta monet eivät tee niin kuin siellä on ohjeet. Mutta nyt siellä on tullut uusi systeemi sillä tavalla, että tulee sakko. Jos sä jätät väärään paikkaan, jos sä jätät sen huonosti, niin sitten sä joudut maksamaan ekstraa. Sun täytyy maksaa ekstraa. Ja okay. Kun mä kokeilin, mulla oli tier, eli se oli tämä, missäs mulla on kuva siitä. Se on se vihreä, tämän näköinen. Mm. Niin sitten kun mä stoppasin matkan, niin siellä luki ota kuva, miten sinä parkkeeraat sen hyvin. Aha. Eli siellä kun lopettaa, niin täytyy ottaa valokuva, että sinä olet responsible. Okay. Joo. Entä Sylvia, onko sulla, oletko nähnyt vaarallisen tilanteen tai... Joo, eräänä päivänä Jyväskylässä mä näin nuori mies, hän ajoi skuttia ja hän meni tosi nopeasti. Mielestäni hän on jo juonut alkoholia ja meni tosi nopeasti. Hän katua skotista ja se oli kamala tapahtunut. Okei, tuliko ambulanssi sinne? Koska ihmiset jo soitti ambulanssi ja he tulivat. Tiedätkö, miten kävi? Tuliko ambulanssi nopeasti? Ihmiset siellä soittivat ambulanssi, onko hätänumero? Joo. Kyllä. Joo, ja sitten tuliko ambulanssi nopeasti, saiko hän apua? He eivät tule heti, mutta eikä 10-15 minuuttia tulivat. Joo. Oliko tällä miehellä kypärä? Mitä on kypärä? Kypärä on se helmet. Anteeksi. Se on se, mikä helmet on niin päässä. Joo. Ei, hänellä ei ole. Joo, ei ollut kypärää, eli siellä on suositellaan kypärää. Joo. Mutta ei ole 100% pakko, se on vain recommendation, se on suositus siinä. Joo. Tässä ehkä kaikki tänään, eli jos kokeilet sähköpotkulautaa, skuuttia, niin aja tosi varovasti, mutta tosi usein varmasti bussi on hyvä vaihtoehto tai sitten menee kävellen, mutta skuutti on ihan tosi kiva. Se oli tosi kivaa ja voi ajaa myös ihan hitaasti, mutta ensimmäisellä kerralla on hyvä olla joku, joka on siinä sun kanssa kokeilemassa sitä. Mutta täytyy olla varovasti.
Kyllä. I don't want you. Just go. Joo, no. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon, kun olit mukana juttelemassa ja nyt mä laitan tämän onko kuuluuko? No moi. Tervetuloa.